Siis kertokaapa mulle, että kumman loistoidea tää oikein oli? Mä oon tän kaupan johtaja vastaan päätöksistä. Tähän kauppa kaatuu alta aikayksikön. Nooralta puuttuu kaikki hyvän esimiehen ominaisuudet. Niin kuin mitkä? Pesäpallo. Ehkäisyn. Seksi. No sekö on sitten tervettä järkeä, että lyö ihmisiä, jotka ei ole sunkaan samaa mieltä? Kyllä. Älä sinä nyt. Noora on sun esimies. Ja sen ei ole pakko sietää tollasta. Ja mun on vaan. Jos meinaat säilyttää työpaikkas. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostauksessa? Älä vaan sano. Kosto ei ole ihan mun tyyliä. Mä haluan vaan, että aikuisena ihmisenä Tyttö, nyt hiljaa. vastuun teoistas. Hyvä on. Aikuisena ihmisenä mä Tappaa sanon itteni. Noora saa hoitaa tätä kauppaa niin kuin parhaaksi näkee. Mutta pullat te saatte kuitenkin paistaa itse. Haluut sä turpaas? Mä en sano ketään työntekijää illaksi. Huomiseksi kylläkin. Mulla on valokuvanäyttely tulossa. En mä pysty päivystämään täällä aamusta iltaan. Mä hoidan tän asian. Mä lupaan. Laitela. Ismo Laitela. Avaa! Etkö sä just sanonut itses irti? Joo, no. Puhutaan siitä sitten vaikka myöhemmin. Sä haluat jatkaa. Ai minä vai? Työntekijöitä. Mutta rouva ilmeisesti ei. Miksi ihmeessä sitten oot täällä? Ismo Laitelaa ei ole ennenkään häädetty sorvin äärestä. Joten palveluksessanne, armon neiti. Mä päästän vähän. Mä lähden nyt. Pärjät sä? No miksei se pärjäisi? Onhan sillä oma orja palveluksessa. Rouva johtajatar vaan sanoo. Vittu. Sä Älä. Koko päivän. Mitä helvetti? Ihan samalla tasolla kuin muillakin täällä. Tajut sä, Isma, miten paljon ihmiset yrittää sua auttaa? Ja mäkin jo alan kyllä ihmetellä, miksi. Vai niin? Mitä sä mukaan oot yrittänyt? Muuta kuin savustaa mut ulos omasta kaupasta. Tää on mun kauppa, jonka mä ostin vain sen takia, että sulla olisi töitä. Ei selvästikään kannattanut. Ilmanko sä niin salakavallasti yritit antaa mulle potkut? Mitä? Kuule, mä en lähde täältä ennen kuin sun kengänkuvas ilmeisesti Eduskunta. kalistoo. En mä nyt ois lyönyt ketään. Mitä jos Ismo vaikka haki sitten pähkinät, mitkä tuli tänään ja laittaisin tonne hyllyyn? Aivan. Eihän sun tarvitse pelätä mua. Mutta minä ajattelin vain viilentää tätä tunkkaista sisäilmaa yhdessä. Siinä on vähän erikoinen huumorinta. 5 tonnia! Noin. Kiitos näkemiin. Minne? Alkaako flunssa helpottaa? Voit kuule laittaa ne ihan sinne samaan paikkaan, missä ne ovat aina ennenkin olleet. Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekoisin. Teidän ylhäisyytenne innovatiivisuus häikäisee. Maitopurkeista. Miksi Tanja vaihtoi pomoa? Lopeta toi typerä pelleily ja mieti edes hetken käytöstäsi. Aivan kuten haluat. Osteri Ossi. Voisit olla kuule tyytyväinen, että sulla ylipäätään on mikään työpaikka kaiken sen jälkeen, mitä sä oot oikein tehnyt. Tyttö, nyt hiljaa. Mä en kyllä ymmärrä, miten se Tanja ylipäätään sietää sua. Sekin on tehnyt sun eteen vaikka mitä. Ja miten sä kiität sitä? Lyömällä. Ai jaa. Sekuntia. Mä en tommoista loaheittoa jää kuuntelemaan. Pysähdyt. Mä oon sun pomo, mä Ai minä vai? Niin rouva. Etkö sä kestä kuunnella asioita niin kuin ne on? En. Sä oot tehnyt virheen. Sä oot lyönyt. Ja silti sä kehtaat kiukutella Tanjalle kuin mikäkin pikkukakara. Jos sussa on yhtään miestä, sä myönnät, että sä oot ollut väärässä ja pyydät anteeksi. Voit mennä. Joo.